Sehän tänään tulee helposti rikkoutumaan. Hyvä Joonas! Bonukset pois! Ja juoksussa mukana! Mennään yleisö voi antaa vähän sitten aplodia sen jälkeen, kun urheilija esitellään. 101 näyttää olevan tyhjänä. Radalla 2, Teemu Ruippo, Joensuun Kataja, ennätys 1.55.4. Hyvä kili tyyni on. Joonas Rinne, Saarijärven kuljetus, ennätys 1.49.84. Eilen Portaneella 1.50.24. Hienosti kolmas siinä kisassa ja nyt tänään sitten paukautetaan 1.50 alle. Radalla 4, Robert Hegström, Kamlekarvi IF, ennätys 1.56.76 eilen Portaneella. Radalla 5, Vili Holopainen, Joensuun Kataja, ennätys 1.57.94. Radalla 6, Ilari Piipponen, Karhulan Katajaiset, ennätys 1.51.61. 1500 metrin vuoden 15 Suomen mestari. Ja radalla 1 on vielä Jussi Raittinen, Kurikan Ryhti, ennätys 1.52.08. Ja näin miesten 800 metriä tulikuuma AR liikkeellä. Kovaa voi. Ja näyttäisi, että Joonas Rinne siellä menee keulaan. Ja nyt vauhti on takasuoralla niin hurjaa, että alun perin kaiketi Jussi Raittisen Kurikan ryhdistä oli tarkoitus olla tässä vauhdintekijänä, mutta nyt Joonas Rinne on ajatellut, että tänään mennään omalla vauhdilla ja nyt hyvä yleisö, nyt mylvintää, oman seuran mies on radalla ja nyt tehdään tänään historiaa, juostaan alle 1.50. Ja sieltä Joonas kaataa etusuoralle. Eilisen päivän Portaneen juoksu ei tunnu enää missään. Askel on lennokasta, Raittinen on toisena ja väliaika 52.5. Eli ollaan kyllä 1.50 vauhdissa. Nyt takasuoralla alkaa Rinne tekemään hieman eroa Raittiseen. Ja näin Raittinen näköjään jättää juoksun takasuoralla kesken. Viimeinen 200 metriä alkaa. Vieläkin on mahdollisuudet loistavaan aikaan. Vaikka Joonas tässä yksin joutuukin taistelemaan kelloa vastaan. Ja nyt yleisö, nyt ääntä niin paljon, että Pylkönmäelläkin ihmetellään, että mikä siellä Saarijärvellä on nyt oikein menossa. Joonas Rinne, Saarijärven pullistus, kyläisessä yksinäisyydessä. Tulee maaliin, kello käy. Mennään aivan 1.50 tuntumaan, 1.51.30. Epävirallisesti katsotaan vielä, tarkentuuko se muutamalla sadasosalla. Loistava juoksu eilen Portaneella 1.50.24 ja nyt sitten vuorokauden palauttamisen jälkeen 1.51.30 yksin vetäen. Hyvä näköistä, ei mitään. Ja Joonas Rinteen virallinen loppuaika 1.51.31. Harmittavasti bonusraja oli 1.51.25. Ei hitsi niillä. Oli toi viimeinen 200 aika pitkä.
Siinä, kumpi erä juossa aikaan.